Tervetuloa videolle. Sä kattelit peliturbiineja ja tänään me pelaillaan Euro Truck Simulator 2. Meillä oli ihan hauskat tommoset konvoi-seikkailut poikain kanssa. Pelaamassa oli Tenho ja ammattimies Tikkunen ja Finn Raven ja kumppanit siinä. Ihan mielenkiintoista meininkiä oli kyllä taas. Mielenkiintoista meininkiä oli taas, kun koitettiin lähteä vähän kuskaamaan lastia yhdessä, niin siinähän aina matkalla sattuu ja tapahtuu. Mutta ei mitään sen pitemmittä puhetta, niin mennään videolle ja katsellaan, että mitä siellä oikein reissulla tapahtuu. Oh, voi vittu, terve! No mitä nää teit? No mä katollaan täällä korjaamon pihalla. No korjimme uudestaan. Vai oota, mä tuun auttamaan. Nyt mä oon oikein päin. Noniin. Oi vittu, tulipa kallis reissu. Aluksi tonnin maksoa lentoja. Sen jälkeen 196 tonnia maksaa vahinko. Oho, se maksaa aika paljon. Tervetuloa vasta osin striimiin jengille, jos joku tulee sen. Tää vähän niinku ois ollut Nyssen kanssa ajamassa 15 tonnia. Tota kaikki sinä päällekkäin. Missä? Sinne pajan pihalle. Ollaanko? Olis se nyt näin, että minä olen nyt Oslossa ja mä näen tuolla Tikkusen ja... Tikkunen on siinä. Maagisena. Loistavaa. Mulla ois... Siis missä vitussa mä olen? Olenko mä edes siellä Oslossa? Menit sä sinne, missä minä olen? Sinä... Joo, mulla oli käsijarru äsken päällä. Kartta. Loistava. Ainakin me kaikki ollaan kyllä niin päällekkäin, että... Päivää jaastolla. Ei, kattokaapas mihinä mä oon. Mä otan ja matkustan Oslohon pikamatkustuksella. Joo. Niin kattokaa minne mä oon. Kartasta. Oslossa? En. No. Mä oon Vilnassa. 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 Mä tuun kans sinne Oslo. Lähtöselvityksestä sisään. Yrität tulla tänne näin joo. Se on ihan mukava tulla tänne. Me ootellaan me otetaan kahvit tulemaan. Joo. Kyllä. Tenho Manni siellä. Säkin löysit tänne Norjaa. Säkin löysit Norjaa. Sulla on vähän isomman kokoinen toi Manni kuin tää mun pikku Volvo. Joo, en mä vitti kato millään pikkuvehkellä ajalla. Onpa maagilla nätti Volvo. Kiitoksia. Mulla on tää keskitteliskaa niin ja täällä mä mulla on täällä Finravenin lentämässä tässä Volvon kyljessä. Oh. Ui! Name. Oho! Mani. Hei, nyt kattokohan niitä kuormia. Oho. Ei vittu, teukka, se taskoo mun auto heti. Pitää mennä korjaan. Mullakin on 10. Ei, mitä vittua? No, kuka oho haluaa olla kapelimestari tässä? Se on vanha rekkakuski Tenho. Odottakaa, mäkin katson mitä mulla on tarjolla ja mihinkä asti. Selvä homma. Jos kapelimestari sitten valittaa. Kuka on kapelimestari? Sinä. En minä ole mikään mestari. Sä oot mestari. No mihinä? Sä oot kyllä varsinainen mestari. Sä oot omasta mielestäsi ainakin. Oho. Mut et äiteen. En enää äiteenkään. Edes äiteen mielestä et oo. Seuratkaa johtajaa. Nyt lähtee. Johtaja. Kyllä. No niin. Tällähän oli se, että jos törmää perseeseen, niin se... Oh, no niin, näin. Minä saan vauriolta, eikä se kenen mä oon. Ai jaa. Meneekö se niin vai? Kyllä. No, älä mene niin lujaa, mä jään pulukasta. Ei, eihän täällä satana hirveet vauhtia menee jengi täällä. Ei tässä kerkeis katsella yhtään, niin kuin, että tuleeko täältä autoa tai jotain muita. No hei, mulla on tahvi. Miten tyksy minun perässä? En mä tiedä mihin mä oon menossa, kun mä en näe teitä, ja sitten mulla oli bussi tossa... Niin, peräjää. Oot tullaan nuo hittaammat tuolta. Täällä joku pakettiauto mua edes, joku satana transporteri tässä. Mä jään nyt pakkiin tähän näin, kun se... Ei, kun... Aha, Tikkunen niin veti siitä. Sitä pois. Sitten kun mä näen sen keikkaan valittu, niin mä tuun sen sen. No ei, siitä ei mahtunut kyllä. Vittu Tikkunen. No, nää pysähtyi nää autot tänne, kun sä pelit siitä. Ja Tikkunen ei oo ikinä ennemmin aiheuttanut minkään näköisiä tien päällä mitään onnettomuuksia eikä mitään muutakaan. Ei. Se on mennyt yleensä sellaisen tosi soppelisti. Viimeksikin se saatana yritti sylkäästä, kun se ajoi ohi. Tai nohan ammatti sitten, kun oot saanut keikan otettua. Joo. No niin, nyt mennään. Joo, mä en tiedä siis yhtään mistä te ootte, mutta... Eikö se navigaattori varmaan tunnelia pitkin meette tuolla. Joo, mentiin tunnelista.
Eikö maakin on navigaattori siinä vehkessä? On. Kyllä se näkyy tuossa näkyy. Jos sä tuotte kohta siellä niin kaukana, että mun kartassa ei näy ainakaan teitä tuossa. Mun mielestä on suoraan koko ajan. Joo. Ootella. Täällä on joo, vähän... kiva. Kiitos oikeasti, kun käytät vilikkua. Mä olisin muuten päästä... Täällä on vähän liikennettä niin nyt. Hei, kiitos. Järkukselle kiitoksia. Thank you. Varmaa, ketä saatte mitä unohtaa? Mitä vittua sä nyt seisot siinä? Mä ootellaan tuo maaki sieltä. Ajan nyt vitun munapää jo. Selvä. Heippa. Kiitoksia tilauksesta oikeesti ihan saatana. Miten se tuli no, niin, tuliko se pitkälle viiveellä vai ok? Ui! Kiitoksia todella paljon. Kun mä en tiedä, tuntuu, että tuosta ei tullut mitään ilmoitusta tuosta seurauksesta kai, mikä tuossa oli. Minette ei nää kule täysin. Menittekö tästä motorille jonnekin vai? Joo. Nää hättäili täällä, että pitää aikaa. Ok, mä oon ohittanut jo siitä. Nää olisin kiltisti oottanut teitä. No, eikä me nyt voida jäädä tuohon risteykseen odottelemaan. Aina voi. Kuule, mulla on tieturvakortti, sillä voi 15 minuuttia tukkii tie ihan laillisesti. Pääsääks tästä? Mulla on ollut. Tästä liittymään. En mä tiedä. Okay. 5 minuutin viive. Ok. Minulla on viski. Selvä, selvä. Mut siis se on vähän... Joo, tässä ei näköjään ihan samantehoisia autoja jengillä. No mulla miten? On taa. Hei, mulla on vaan R620. Mulla on niinku tää... Onks tää 90 rajoitus täällä? Joku tei ajais kovemmin. Tai ei saa rajoittimet jätetty näköjään. Me ei, joo, eikö siihen ollut joku syykin, mitä viimeksi mietittiin, että jätetään tähän rajoittimet? Kyllä, mutta se menee ihan perseelle. Nyt ollaan realistisia. Joo, kyllä. Huomenta, rekka miehet. Joo, ja realistisesti jäädään yleensä risteykseen odottamaan letkaa. joku, ei, erikoiskuljetukset. Siellä sanoi, TP sanoi tuolta chatissa, että kiskaskaapa kaikki rekkamiehet farkut ylös, ettei taukopaikalle herätä huomiota. Ei saa. Etusta kuulosti. Meinasin justiin, että voisi itse asiassa ottaa housut pois. Mulla ei oo housut. Mulla on uuden sätkitoppu. Pieni hetki, et ottanu niin... Pitää tuo. Mä ymmärrät, mitä tästä... Maaki menee taas nukkumaan niinku koppakuoriaan, niin silloin pelituoli seljäs kiinni, kun on persereikä imassu sen. Tuolis. Minä en tiedä, pitäisikö me saa kuorman päälle, niin laittaa apukuljettajaa ajaamaan. Se on ihan susta kiinni, kuule. Niin mä en tiedä, menittekö te suoraan vaan tätä tunnelia pitkin, ette kääntynyt tästä minne? Joo, suoraan vaan. Yllättävän pitkä matka kuorma ottaa, vaikka se piti itse lähellä. Oo. Joo. Kovaa hommaa, kovaa hommaa. Missä se nyt menee? Me ollaan täällä Oslo lähellä jossain. Norjassa. Norjassa. Piti ottaa joku kuorma täältä, mutta niin siinä olikin matkoa vähän se näköjään. Ranska. No niin. Oslosta Ranskaan vai? Joo, Ranska eteläpuolelta. Kyllä. Sitten sieltä päästään natiisti niin varmaan Italiaan. Niin lähettekö me hakeheen sieltä Ranskasta se kuorma? Kyllä. No ilmeisesti me lähdetään hakemaan Ranskasta sitä kuormaa. Musta vähän tuntuu, että ajan laivaan tulee hyvin pian. Oo. Se voi olla jo, että... Mut hei, mutta vähän polttoaineella mennyt nyt, kun ajetaan tyhjänä säästöä. Niin kai. Tässä... Missäs nää rei... Ajatteko te vieläkin, nousitteko tännekin ylös vai menittekö jatkuis tästä eteenpäin? Ei eteenpäin Korva. Okay. No niin, oliko sitä keikkaa jo valittuna? Ei oo. Jumala. Ei olla. Ilto ja Veltto Lerpalle kanssa. Ei ennen kuokkuntia männöä, pitää vielä osata peruuttaa. Se on no niin, loistavaa, että tuli ilmoitus. Tämä isompi alue. Kerrankin. Joko se Raveni on lähtenyt seuraamaan meitä. Hyvä vitsi, joskus jaksaa ilmoittaa, että striimi on päällä. Se on niinku edistystä. Ei nyt vittu sillä Kiijallas. Saatana. Hän kerkee ottaa tästä roppia vaikka kysin manikyyriin ja kaikki. Kiija Karen siellä. Ja Karense. Mulla on tahvimmin arvata piirtämään mutkassa. Tää muuten tää tässä ETS, kun katsoo tätä chattia, niin mennään aina ajaa jonnekin vittu seinää tässä. Mä en tiedä mikä siinä oikein. Ei, no mikä ei kannata katsoa. Ihan hyvin pystyy autolla, että niin selaa puhelinta. Ei kun se mitä? Ei. Mitä lähti? Joo, säkään et ikinä autosta lähetä mitään viestiä. Eh. En koskaan. Niinku et säkään. Niin, en ikinä. Tästä vissiin käännytte oikealle, tästä nousitte ylös sinne. Joo. Jumalauta, mä oon kaukana. Mä
mä eksyin teistä sinne yhdessä risteyksessä, sen no, jälkeen mä nyt odottelen tässä, että... No, ääniviesteen. No niin, nyt näkyy kuorma kaikille. Okei. Konvoi... Niin, mistä sen kuorma saikaa konvoi... otettua? Töitä ja sitten konvoi browseriin. Niin vissiin oli. Ja tuolta näkyy sitten tuolta valittu keikka ammattimiehellä. Konvoi browseri. Yhden jää kuormalavoja. Tarvii Ranskasta niitä. Mä mulla on pakko nyt varmaan ajaa johonkin semmoseen paikkaan, niin että mä pystyn valitsemaan sen, kun tässä on tonne liikenne. Nää ja tätä alueita pois, niin mahtuu mutkin tauhaamaan. Hellu Reija, hellä tunteet. Moro vaan... totani... Megalle kanssa. Lähettekö te kuskaa sitä kuormaa? Kun mä yritän etsiä tästäkin parkkipaikkaa... No siinähän minä olin parkkipaikalla. Et sä ollut parkkipaikassa keskellä tietä. Keskellä tietä, niin. Perkele. Elä! Peruuta! Jäädäänkö me tähän sitten odottelemaan? Jäädään tähän. Jäädään tähän. Missä se on täällä? Onks tää Ikassa vai tää meidän mesta? Ei tässä monta minuuttia ikästä kuole perillään. Se on tuolla, okei. Okay. Aika vitu ahtaas paikassa kyllä. Olisiko tänne pitänyt peruuttaa jotenkin? Ota vaseliin. Se auttaa. Se auttaa, joko? Okay. Kuinka lujaa, että tekoleukea ajaa? Mä 90-näkään saa kiinni niitä. Ajaa. Vähän nopeammin noin normia. Ajaa vitun lujaa. Ikäinen ympyrä tulee bussi vastaan ja poliisi. Täällä on liikenne seiso. Minkähän ei. Oletteko te menossa siihen johonkin? Ei. Nää kävi hakemassa chipsiä. Chipsiä, chipsiä. No niin, mäkin sain ton kärryn tonne jopa ai kiinni. Ai jumalata. Joo. Onko se sinne reitti? Niin, niin näetkö sä nyt tuo maaki E18 tie? Joo. Täältä kylältä, mihin me kaikki muut ollaan, niin siitä vähän alhaalle päin. Niin siinä on se ensimmäinen, se, onko se joku tulli tai joku tietullikyltti, mikä se on se sellainen joo, merkki. Joku tämmöinen ylitys tässä, en mä tiedä mikä tämä on. Niin, siinä on se satana wifi-merkki ja viiva ja puomia ja jotakin muuta. Niin oho, kiitoksia paina, vielä. Paina kiitoksia. Siihen täppi, niin se tekee ensimmäisen, niin sä pääset siihen niin kuin sillä lailla, että se näyttää se navigaattori sulle lyhimmän reitin siihen. Joo, no sama. Joo. Kiitoksia hei tuhannesta pidistä. Tosi kiitos. Iso kiitos Velttolelle. Thank you. Arvostan. Joo, mä lähden täältä vaikka ajelemaan. Ajele sinne, niin me tullaan siihen sitten. Niin. Tää tosiaan, tästä on vähän aikaa, nyt mä pelaan tällä kertaa myös ohjaimella, kun ei toi oikein toi raatiasennus tuohon onnistu, niin se on lähestyttä. Noo. Onneks olkoon. Joo, se on toi pöytä liian paksu tolle ratille. Ei satan, toinen tonni. Kiitoksia ihan satasti. Erittäin kova, erittäin toinen, kova. Toinen tonni. Joo, pakko sanoa. Nyt on niinku rekkakuski kohta, että on niitä tienannut. Ja... voisi itse heittää jalat tuohon pöydälle ja lähteä nukkumaan. Kyllä on niin netiikkiä letkaa, ettei joo. Maakin sai lomarahat. Joo, niin kyllä. Tuli lomarahatkin. Mä itse loma alkoi just tässä näin. Niin. Minä tiedän tällainen. Sekin mulla on ihan hieno homma. Mukavaa. Eikö takia? Ilto on Fin65 kanssa. Ilto. Onko se tänne streamin laatu muuten minkälainen sitten? Kun tosiaan tuossa tuli vähän päivitettyä konetta ja muuta, niin tässä on vähän laitettu nämä opsiasetukset ja kaikki uusiksi tässä näin. Laitoin vähän ulkomuistista näin. Mitä vittua sä siihen eteen pusket apinaa? Kun ohitette, niin eikö sillä tulla eteen? Tästä näin. No joo, mutta siihen niin vois mahtua Savo-sanomat siihen Mersun keulan ja sun kontin väliin. Eikö se mahtunut? No ei, mä menis vannoon. No tiedä, Savo-sanomat on aika kapia lehti. Siinä ei paljon juttuja. Oh, Eikä paljon tapahtumia ollut siellä. Siitä riittää juuri vessapaperiksi. Se on näin olleen vittu, kaksi lehteä. Tänne näyttää kaikkihan jees, toimii. Hyvä. Loistavaa.
Voi siellä välissä olla joku karvakäpälän pizza. Ai koo on pitkät, joo, hyvä. Oh. Ei, niin, se on se karheempi, millä ottaa ne kakkaraat pois. Loistavaa. Tää nyt menee hienosti, kun tonne pääs jopa vihdoin tässä vähän ajamaankin tänne näin. Nyt kun maakilla on striimi päällä, niin me voidaan puhua ihan mitä sattuu. Kyllä. Näinkö on? Niin, ei muuta kuin pannia vaan. Saatana. Pannit maakilla. Niin. Kokkeliski. Kikkelis kokkelis. Joo. Aina niin siivosti muuten, niin nyt voisit vähän irrotella niin sanotusti. Joku vie helikopteria. Joku on saanut paremman keikan kuin me. No niin, älä sano, mikä on meidän keikan arvo. 80 tonnia. Se on ihan saatanan paljon. No helikopteri on ihan pelkkä nenäliina. Kakkosponssa jotain, kun Tenholkaan ei enää stream. No niin, hyvä. Kiitoksia oikeesti tuesta. Se on oikeesti hieno miehen elkeet. Missä se yks on? No ei tossa pitkään mä kun aijan höstö tähän. Niinkos... No on se Samon sanomat paksumpi kuin Ilmajoen lehti kuulemma. Onko siellä mitään lehteä Ilmajoella? On, tietysti. Tietysti. Mut muutu, en mä sitä ollut kerro koskaan, ei mua kiinnosta. Tuleeko niin, se sulle himo? Kaua... No ei varmaan. Vai jääkö se ei mainoksia kyltillä pois siitä? Jää. Yeah. Ei mitään paskamainosta. Kyllähän nuo on himo. Hyvin. Joo, mulla oli näköjään aika pitkä reitti sinne tästä. Oing. Älä sä reissi tää. Toni. Tiedätkö, kun mä en omasta kamerastani edes ota sun. Niin seuraava jo. Sulla kärri ottaa, kun kiinni. M voi painaa. Okei. Okay. Joo, mulla on ihan... M voi painaa. Joo, mulla on... Kyllä, tämmösiä niinku ihan random... Sulla ei ole tämmöstä kyytimahdollisuutta. Random heittoa tohon väliin. Tällä iällä jo tiedetä. Sä on muuten parannettu tätä tekoälyä tässä pelissä. Se osaa nykyään puikkelehtiä tuota välistä. Ootteko sitä mieltä? Oh. No, täällä on joku onnettomuus tässä matkan varrella näköjään. Oo, nohan niitä parikin kappaa. Semmoinen mekaankin se käytiin tikun kanssa ajettiin Norris, niin koko ajan oli jotain hävää. Joo. Niin kyllä haluaa olla johtunut meistä. Ja että kuka sen tekee sen? Niin, ja oliko se teistä johtuvia onnettomuuksia? Ei ollut, nimenomaan ei todellakaan. Ei johtunut meistä. No, ei ollut te. Niin tiedätkö mitä täällä on sen jälkeen? Pelkkää onnettomuutta tienvarat täysin. Pää kiinni. Siitä niin. Ole hiljaa! Ai niin, ja pakkiulla tulee tippaan. Niin joo. Aivan. No niin, kuulostaa paljon paremmalta. Kyllä. Noin. No mutta jos maakilla loppuu rahat, niin se voi käyttää samaa pankkiiriä, mikä amattimiehellä. Kyllä, se on hirveän hyvä. Joo. Ei vielä lopu. Maksaa aina rahaa takaisin. 65 tonnia, 66 tonnia vielä, kun vähän laitoin väri maaliin tähän autoon ennen kuin laitoin striimin päälle ja muuta. Että... Ja se kannatti, kun Jarkos kehui, että oli komea näköinen auto. Niin paljon pikkusella oli sitä rahoville? Ja itse asiassa laitoin paremman moottorin. 77,000. Muuta. 77,760. Se on niin vähän. Eikö se ollut toisessa päivänä 3 miljoonaa? Ootteko te nyt... Eikä ollut. Onko se tässä se meidän... Sä oot ajella. En mitään, mulla on oikeesti 8,6 miljoonaa rahaa. Tää minäkin. Onko se tässä se paikka nyt, mistä te ootte? No näet sä meidät tulla? Joo, siitä ajat vielä hetken matkaa eteenpäin. Menet sitä tullin läpi, niin me ollaan toisella puolella. Joo, me ollaan, me ollaan jo tulli maksettu. Mä ajoin vissiin vähän väärin. Vittu, tässä on joku bussi edessä. Mä tossa asut tyhjä. Ajaa läpi vaan, kyllä ne väistää. Niin ei tästä oikein mahu ajaa. Älä käänny, älä mikä käänny. Tuolla on edessä? Se uskoo. Me. Joo, näin niinku liiku minnekään autot tästä. Me ollaan tien tukkeena täällä. Pakki päällä. Ei olla. Aina on siis kuka on ja kuka ei. Aika perses kiinni toi yksi kyrpä tuolla. Kuulostipa pahalle. Pani siinä nyt pääsis jatkaan matkaa. Sano oikein kun lähet. No sitten kun kyllä. Paki ottaa sen kyrvän pois perseestä. Taattaa kestää. Joo, tulli maksoi 7 euroa. No niin mä pääsin tästä. Ajan Paki vaan meistä ohi eilen. Myölään tästä perään.
Maakin saa mennä edelle. Ei mä vaikea mennä edelle, kun tää bussi on tässä satana tien tukkeena. Täällä ei se liiku minnekään tästä mun edestä. Kyllä se pikkuhiljaa liikkuu. Se liikkuu. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Vittu, kuinka pitkä se tullikaista, kun täällä tulee kaikkia Baxterimiehiä ja kaikkia muitakin on vastaan. No nyt menee linja-auto meistä ohi. Ja... No niin, ja sitten maakin menee seuraavaksi. Joo. Mä en tiedä. Sitten meni tulee suklaajumaan näköinen kotiin. Niin, sitten no, lähetään myöhemmin. No, ei muuta kuin hanaa vaan pojat. Pelaa vaan kotona tekee videot emännän kanssa, sanoi Jarkko. Tikkunen tuloo jonon perällä, kun sillä ei ole nuuskaa ollenkaan. Ammattimies pelailee vaan täällä meidän kanssa, että videot tehdään ihan kotipolttoisesti emännän kanssa. Kyllä. Ai. Ja niitä ei julkaista minne. Vai meneekö se jonnekin muuhun tube? Mikä se puuhubi jo liikaa? Puuhupihin. Kyllä. Vittu nää traktori. 90 oli sitten niinku se matkavauhti. Se on jo maksimi. Ei tässä nopeampaa pääsekään. Täällä on näitä saatana traktorikuormia liikenteessä. Tää oli joku ajia 70 minun eessä. Niin, jos tää nyt kiihtyis. Että se, että 85 kaikki saa kiinni, onko siellä mitään merkitystä? Ei mulle mitään merkitystä. Täällä on yllättävän paljon liikennettä tähän aikaan. Joo. Pultin puolella oltaisiin ja ajettaisiin itse sitten. Niin. Ei olisi ketään. Ei ole saatana mitään tientukkeita, perkele. Olisi pitänyt olla siellä modimultin niin puolella. On tää kyllä ihan kiva, että tässä on vähän tekoälyliikennettäkin. No onhan tää nyt. Tää tekee hyviä tilanteita tänne. Niin. Tuo tunnelma. Niin sanotusti. Eikä Ravenillekään tuu heti banneen, kun ollaan omalla servulla. No äläpäs, saatana. Kohta ja ukoon. Sinäkö sen raportin teit? Nyt sä tunnustit sen, joo, tolla kommentilla. Saa. Joo, saman tien kun sä ajoit mut sinne ojaan, niin lähti raporttiin. No ei, vitsi. Se, se oli muuten aika nopea toimintaa silloin, mä yllätyin vähän sitten. Ei, ylläpidon. Siis mulla kävi vaan niin satana huono tuuri, että siinä oli itse asiassa GO paikalla, kun mä menin pitkin pusikkoja. Ei. Niin. Mitä siellä oikein vilkutellaan valoa? Ja saatana. Tässä on siitä, ihan... siitä mahtuu ihan hyvin sitä välistä. Juu, hyvin mahtuu. Tässä ei makata ohi vaan. Hyvin mahtuu. Ja tämä, siis tämä hyyty tähän mäkeen. Tässä on vissiin joku mäki tässä. Mulla on kaasu pohjassa. Ei helvetti. Tämä jakso. Tämä on vissiin liian painava kuorma, mikä mulla on. Mulla on vielä tehokkain moottori, mikä tässä Volvossa löytyy. Tässä alkuvolvossa. No mikä se on se tehokkain? Joku 500 jotain heppaa, muista paljon. 320 hevosvoimaa. 520 taitaa olla sitten. Niin, joku 500 heppainen vähän reilu, mä muista paljon. Joo. Sieltä tulee väärältä kaistalta ohitte. Perkele. Ei, mitä helvettiä? Sieltä valovosta ei oo mihinkään. Ei saatana. No se on mitään ongelmaa. No ei, mä oon tässä vittu... Henkilö. Noin, kumossa. Kiitoksia. Miten se voi noin mennä? Miten se voi mennä joo? Se on hassu homma. En tässä ole oikeesti kaatunut. Siis tää heitteli joku pari volttia ympäri tää auto tossa äsken. Oi vittu. Oi. Mitä tapahtuu? Onko se ottari toiminta? Oliko toi niinku siinä se idea tossa, no, että pääsitte mut edelleen, että voisit käydä kiilaamassa? se on vähän huono. Mä en luo siinä viime pelin kerralla, enkä kerännyt katsoa sitä videoa vielä, niin se on vähän sitten, että niin, mä en tiennyt, mitä täällä on odotettavissa. Se on vähän. Ei mitään. Mitä tossa äsken tapahtui? Siis, totana, niin. Emme peilistä vaan katsoa, kun valot vaan pyörii. Ja siis meikäläinen pyöri joku 50 kertaa ympäri tossa sen jälkeen, kun Tikkunen vetäsi. Oli persen naamassa niinku ihan suoraan. Joo. Siis kuka suhun nyt törmäs? Eikö Tikkunenhän veti mut tosta, kiilas mut tonne no aitaan. No enhän oo kiilannut. Mitä vittua te mua syytätte? No hei, aheitahan se sinä aiheutat kaiken niin pahan täällä. Niin on joo. En mä tiedä kuka miten... siinä oli, mutta joku siinä oli, koitti tulla väkisin. Miten minusta näytti, että Tenho kais sua minä vittu. Jumalauta, mulla on tekoälyä rekkomassa välissä. Joo, en mä tiedä, tuliks tähäs mitään vaurioa. Vaikea sanoa, kun ei tästä... Kyllä tää liikkuu ei tää auto. Ei vaan, kun se menee niin, että jos joku törmää sun perään, niin sä et saa mitään vaurioa. Niin, mä mietin vaan, että jos tää vetää voltit tää auto, niin tuleeks sit silloin mitään. No, mutta en mä ainakaan ajanut kenenkään perähän.
Ehkä tää on tää nettikoodi sit aika paska täällä. Se voi olla, että... No minä ajoin satana, kun on moottori toiminta hei. Onks Raveni sitten... No, kun huomaa, kolla... kuka ajaa kanijalla, niin heti ei mä tiedä, kenen perään mä kolahin, että tota... Ei. Kaikilla samanlaiset kärrit. Raveni, perkele taas! Ei se rupea, ollut minä! Rupee tulee ne vanhat painajaiset. Toni se oli, sanoi Jarkossa, ja siellä on klippi laitettu, otettu ylös niin. Sieltä. No, kattokaa satana mun videolta, niin näette. Minä en perkele suhun osunut. Hei, sä osaat editoida videoita. Klippi tallessa. Mä voin... Toni on kyllä niin vanha tommonen konna, että se on... Se aina oikein hykertelee tyytyväisenä siellä ja totani... Sano, oikein tänne asti näkyy peilisikön katto, niin tää on ottaa niin iloinen hyvyy näkyy vaan tuolla. Niin. TP oli sitä mieltä, että ammattimies on syyllinen kaikkeen ihan varmasti. Siis minähän ei ole ikinä tehty mun mielestä se oli kyllä Sami, joka sieltä tuli oikealta puolelta. Oliko se Sami oikeesti, joka kiilas vai? Ei, mä olen oikeassa. Jos mä tulen oikealta, niin työhän muutatte väärässä. Ai, ei toi pian paikkaa. Upeita savolaista. Onko muuta kysyttävää? Ei, kyllä se aika tyhjentävä oli toi. Kuinka kestävä perä sulla oli ammattimies? Kaiken. Missä suhteessa? Okei, selvä homma. Odottele pieni hetki. Silloin auton hanskalla kerran poppertti. Se on aika Aista. Kestävä perä. Tuota, minnekä työn jäätte? Me savolaiset ollaan tommosia. Kiero- ja ajolinjatkin savolaisilla, kyllä. Se on just näin. No, kyllä pitää serpeettinillä olla kierto. Joo. Ja miten kestävä perä sulla oli ammattimies? Piku, täällä taku. Tässä Toni pikkuhiljaa on nimittäin tässä. Ja aina myötä Toni tohon puskuriksi teille. Takana. Mähän sä lähit ohittaa Toni sen. Joo. Paro, ettei tuu vastaan tuloviisi. Ne turvaa tänne vittu alamäki. En mä nyt mitään. Anno niinku, sitten. Kaveri kuskille. En vain ohitte. Mä voin näyttää ihan kiltisti kyllä konvoissa. Siis tekoäly pitää aina pakittaa. Se aina ohittaa. Ei pakittaa vaan ohittaa. Mulla ei kato, valmissa maailmassa ei oo minnekään mikään kiire. Eikö? Ei. Mä huomaa, kun sä tuu jarru. Tässä jarruttelee mun edessä kans porukka, että se on... Ei viitti perää. Mäkin tuolla kaasulla ja jarrulla yhtä aikaa. Joo, ei viitti ihan perseeseen ajaa kiinni. Pakko vähän sitoo. Täytyy pitää tikkunen turvan välit täällä. Joo. Silloin sullekin on helppo jarruttaa kuitenkin, vaikka mulla olisi vähän jarruvalo palaisi siellä, niin... Muistakin tämä sääntö aina, ajanko liian lähellä. Kiitopisteet niin. On, kun sä aloittanit, niin kaatuu! Ei kaatunut, hyvä! Se vähän tota niin... Vähän näkyy tuolla sivukulmassa, vähän meinas heilattaa kumoon kyllä. Vai vähän? Terve! Niinku siinä, hiinä. Niin viin. Ei saatana, tää on kyllä. Herkkään lähti tämä vehikko. Huomasitteko, että tässä on tota niin ohituskielto? Missä? Ei. Tämä on eri maa, se tarkoittaa eriä tuo keltainen viiva. Niin, ok, no niin. Lähdetään. Missäs me muuten ees ollaan? Lähdetään ohi sitten. Edelleenkin Norjassa. Niin, niinhän se olikin. Niin. Kyllähän pitää muistaa. Kauniita maisemia. Tai että just meinaa sitä, että saa ohittaa. Niin, sähän just kävit Norjassa. Kyllä. Sulla on niinku autolla. Sulla on niinku ihan paikallista tietämystä näistä hommista. Kyllä. Onhan näitä ajettu. Miten se nuin herkkä lähti kaatumaan? Samaa vahtia. No, siinä näkyy ammattimies. Oliko se kuuluisa... Ei muuten kaatunut. Oliko se kuuluisa tilanne nopeus? Vai mikä siinä jos oikein oli? Jos se olisi ollut ajamassa, niin se olisi mennyt katolle 10 kertaa. Siis se kärpäinen niin minua edelleenkin ihmetyttää. Joo, mä en kans mietin, miten voisi ajaa rekaa katolle. Tässä taas muita. Mitäpä on kilometrejä teille? Mä en tiedä, miten kaukana tosi jengi on. Ootellaan tässä. Mä oon ottanut jo varikolla, kun meni kumoon. Varikolla? Kumoon? Missä vaiheessa? Toni, sä oot Toni teistä hyvää matskua tubeen. Joo, kyllä. Me kyllä tästä porukasta varmaan
yleensä sen verran... Nää voin tulla viimeisenä. Sen verran tota, niin upeita jengiä on tässä ajamassa ja viimeisen päälle tää... Oh niin. Liikennetuntemus niin, ja kaikki muu. Tseppelle ammattilaisia paikalla, terve! Nyt tulee nuuskahuuli, sitä ensimmäiseksi. Justiin sain kuule nuuskaa, niin nyt mulla on hyvä mieli. No mistä no niin. Vitusta sitä nyt täsmällis jo tuli? Pikkuveli toi. Täällähän on joku hieno Golden Gate Bridge vai mikä tän nimi on tässä? No tässä sillallahan te kerkiätte vaihtaa kuskia. Vaihdetaan. Hyppää syliin vaan ja ajaa siitä. No niin, niin. Tapin päälle. No niin. Ei mitään. Ihan kaunista maisemaa. On nätit maisemat. Mikäs tässä nyt on? Onko tää nyt Kristianstad vai mikä tässä on vieressä nyt? Ollaan ihan tässä. Tää joku semmonen on. No niin, kato vaan se pitää vaihtamaan kuskiakki. No voihan sitä oikeassa elämässäkin vaihtaa vauhdista voi. Kyllä, kyllä. Minä olen tässä sataman suunnalla. Tai siis niinku laivan suunnalla. Niin, sä oot siellä jo. Sä oot ollut vähän nopeampi. Pystytkö muuten kuorman päällä pikaa matkustamaan? En tiiä. Minne sä haluat pikamaa? Mä en tiedä, Christian Strandi, Sandi, mikä tai oikein, en mä tiedä. Sandi. Noni, ei Staadi vasta, niin, Sandi. Niin, siihen sitten lukkoon jarruun. Niin mitä, ammattimies on ite yks öttimönkkiäinen. Mikä helvetin öttimönkkiäinen? Kuka on uin sanonut? Velttolerppä. Vittu, no sieluun koskee. Kun tossa kysyttiin vissiin aikaisemmin, että onko näkynyt öttimönkeä siinä, mutta niin. Muista, luinko sitä kommenttia, oli mukaan lukevina, niin... Öttimönkiään. Joo. Onko Savossa paljon öttimönkeä siinä? Ei tätä mitään. Siinä ei ole yhtään mitään, nyt sä oot kerrankin oikeassa. Kyllä. Ikko ollut minä. Mitä siellä oikein tämä? Sori. Ei mitään, eihän tätä kunnolla heilattanut vielä. Siellä on iloinen teukka taas rekan ratissa. Tätä tuu vittu mitään. Ei oikein pokka pidä miehen. Maaki, ottiko kärrypään kiinni? Ei ottanut, se meni vähän tosta kanttareen yli. Tei sen kummalta. Vähän. Joo. Vähän heilä. Välillä vähän oikasta. Siitä niin... Ne sen kummempia. Tää on nyt saatana! Ei hätää, no hätä. Hätä ei ole tämän näköinen. Polaris Line. Oho, nyt vähän kääntyy kyllä. Vähän jännittää, osuuko tolppa? Ei osu. No niin, sieltä se tikkunen tulee. Ei hätä, vieläkään. Yhdet voltit vedetty matkalla, mutta kuormakin on vissi ihan kunnossa, niin se on. Joo, Ikea huonekalut hirmu pääsi kunnossa. No varmaan. Nehän kumminkin, eiks ne ole palasina valmiiksi kuitenkin? Niin. Oh. Niin. Eikö mennyt niin. Muutenkin, eikö me viedä kuormalavoja? Niin. Tyhjiä. Niin takaa se tekee Ranskassa uusia sitten. Niin, et kuka niitä kuormalla voi tarvii ehjänä sinne? No ei. Niillä nyt on mitään mitään. Melkein osuu. Vittu, jos apukuljettajan palkasta ottaa, niin se olisi osunut. Et sä ehden maksa kummiskaan mitään. En maksakaan, se joutuu mulle jo maksamaan. No se. Sekin on ihan luonnossa vaan. Joo. Oh. Miten mulla on vähän tuohon hoppitiin, niin se on 800. Miten vähän jumiin näköjään. Anaa vaan, kyllä se siitä oikee. Kyllä se niin. Puos oikee. Kyllä. Mistä täytyy... Pitäks me ajaa päällekkäin nää rekat tänne jonnekin? Miks joo. Mä oon ekana? En suostu tähän. Siinä on... Pystyt sä tonin läpi ajamaan? Katsotaan. Pystyn. Joo. Loistavaa. Ei muuta kuin seuraava kohta. Herra apukuljettaja ajaa sammaa sitten. Elikkä... Ajaa vaan ettepä. Eikä se ota kiinni. No, noustas ei kyytiin. Ota. Ja seis. Ei, sitten... mutta... Ja... Mitä kautta tuo reitti nyt sitten menee? Meneekö se Saksan läpi aivan tympiä? No se on vähän matkaa Saksaa. Se on... Mutta ei pitkälti se... vai? Ei pitkälti. Wow. Se on tylsää kulma. Ootteko te täällä?
Ollaan nyt, eikö hanaa vaan. No niin, ei muuta kuin liikkeelle. Mene vaan. Mä menen ensimmäisenä. Menkää vaan. Eikö maakin tullutkaan vielä? Mä oon tässä. Kukas meidän eessä on sitten? Tulee mä oon tässä takaa. Melko... Tikkunen, mene vaan. Taten on ihan kuka vaan. Ihan miten vaan menee. Niin. Hanaa siellä no niin. Kädessä. Et oo sanonut noin sitten myö männä. Hanaa. Sieltä se viimeinenkin vielä. Noin, hyvä. Onks teillä muuten bensan kulutus päällä tässä? Oh. Ei. Joo, siis kyllä on. Meillä bensaa kuluu. Se kuluu, mutta ei ole realistinen bensakulutus pois. Mulla oikeesti. Se on vielä. Ai se, joo, tänne sä haluut olla. Joo, niin mä tullaan kuka. Mulla on vissiin reilu puoli tankkia siellä. Ei se siitä rahasta ole kiinni, mutta kun sä olet tuolla tien päällä, sä huomaat, että tankki loppuu ja jumalalta pitäisi tankki löytää, niin ei löydy. Se on hyvä, kun puolikkalla, just näillä puolikkalla, niin nää vip saatana enemmän polttoainetta kuin meillä 76-oset. Onko tää? Kovii syömä. Onko tässä syöttöpumppua ruuvattu? No 64 näyttää tää tahvi tällä hetkellä. Täytyy sanoa, että Tikkusen perässä on kyllä uskomattoman vaarallinen ajaa, kun se ei käytä ollenkaan pilikkuun. No kun mä yllän näppäimistöä. Sitten täällä on jotain tämmösiä autoja välissä. Sitten se vetää punaisia päin ja... No niin. Ei herra Mersu kuski. Vittu saatana, oi jumalauta. Mulla on vihreä. Mä tuun täältä nyt. Jos Pemaari tekis kuorma-autia, niin tuommoista se on. Niin olis. No. Mä yritän päästä Mersulla siihen samaan, mitä Audi-kuskit ja Pemaristit tekee. Ilman vilikkua. Niin. Mutta niinhän se on Mersumieskin, eihän se käytä vilikkua. Ei käytäkään. Ne vilkuttaa onnistuneelle käännökselle. Niin. Jälkeenpäin sitten, kun ne on saanut ensiksi sieltä viiksestä laitettua lasipyyhkiä pois päältä. Kaikki rekkatoiminnot ohjaimessa. Niin. Kyllä. Mulla on tässä vilkuttaa. Meidän hiljentää. Mulla on toi talla pohjassa, tää ei kuule kovempi. Se on. Onko se ollut jo lähöistä asti pohjassa? On. Se tuli jotain laivastakin sen verran vauhikkaasti kanttareitteen yli, että... Ei oo löysetty sitten lähöä. Ei tässä pari volttia tehty ja 85 on ihan hyvä, eikö se ollu näin? Mulla on 90 itellä nyt vauhtia tossa. Okay. Tikkua ja 85, niin kato. Joo. Mitähän makkari päälle? Mistä se lähti päälle? Me nyt niinku niinä maas me ollaan. Ollaanko me Tanskas nyt? Mitäs näis lukee näis kylteis täällä oikein? Mitä täällä on näit? Orhus. Se kiiri johonkin. Ollaanko me vissiin olla Tanskassa? Bus. Aina bus lukee kyltissä. Mennäänkö me Tanskan kautta Saksaan ja... Kyllä, sieltä... me ollaan varmaan Saksassa jo. Vittu! Oho, siellä oli joku pieni kolarin poikana. Kannattaa eli löysit tämän. Meijät. Siinä on henkilöauto poikittain motaari. Niin oli joo. Aulille tuli joku hätää. En tiedä mikä siinä tuli. En tiedä, se oli jostain syystä varmaan hirtti kiinni joku. Ohjausta ja nyt tulee tilannetta. Miksi? Paina hanaa teena. Älä saatana! Tuu sinne! Kyllä sä nyt näet, että mä tuun täältä. Siinä on Volvo kyydissä sinne. Ai loistu. Tämä oli se syy. Nyt mä näet, että tulee tilannetta. Reini yrittää ohittaa. Minä... Ai niin, mutta tää oli tää rekka, sori. Oho. Oliko Tikkusella taas? Mitä vittua? Mihin se on? Mä rupesin katsoa tätä chattia tossa noin, mulla meni kyljelle jotain auto. Oi vittu! Noniin. Jaa. Onko siellä joku toinenkin kyljellä? Mitä helvettiä? Hei auto, miten me saas kriisotiin? Mitä? Ei oo todellista. Pojat onnistuitte tässä. Tää ei. Nyt kysyy ihan niinku näin. Tässä näkee kun ilmaisia kuskeja. Noin. Ilmaisia kuskeja. Mikä soittako sitä torvea, saatana? Tässä oli pieni ruuhkan poikainen tähän näin. Makaa pakkia täällä. Siellä on yksi rekka ihan satanan mutkalla. Pitäisikö
Maki. No. Maki. Mitä? Sä voit ottaa korjaamo ihan huolettaa, että tää keikka ei kuse sen takia. No niin, semmoista actionia oli tällä kertaa luvassa tällä videolla. Tosiaan itse striimasin tän Twitchiin, eli twitch.tv/peliturbiini. Mutta niin tosiaan oli kyllä meno ja meininki tässä Euro Truck Simulator 2 parissa. Loppukoleissit jäätiin sinne tien varteen, tieposkeen. Ainakin hetkeksi aikaa vielä ei saatu kuormaa sitten perille sieltä Norjasta Etelä-Ranskaan. Vissiin oli tarkoitus saada, mutta ei mitään, pistä peukku, jos tykkäsit, tilaa kanavaa, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa, ja seuraavan kertaan ja moro moro.